Huomenta. Huomenta, huomenta. Hyvää huomenta. Good morning, Eric. Buongiorno. John Porno. Hello. Porno John. Porno giorno. Kahvia saa. Audioroita, kato, täällä on aurinkorasvaa. Se on ihan niin vähän jäljellä, niin sitten tää suojalla. Kuu paistaa vielä. Varo, ettei palaa. Kun... Missä on enemmän hevosvoimia, tässä vai tuolla? Se on vaan yks tossa, neljä alkaa. Meistä luulis. No niin Jukka, pidätkö meillä aamusaarna, mihin ollaan lähdössä ja mikä meininki? Itse mä en tiedä, minne me ollaan lähdössä. Sä muistat sen paremmin. Kyllä sä mainitsit, en mä muista. Pitkä ajopäivä tiedossa ja sit pari myötä ja telttamajoitus, eikö näin ollut? Suurin piirtein. Joo, kiitos. Herättiin kukonlaulun aikoihin ja lähdettiin aikaisin liikkeelle. Peräpeileihin jäi Kilimanjaron vuori edessä, jossa vaiheessa avautui Masai-kansan maat. Asumattomat, hienot paikat, mutta pitkä päivä edessä, 230 kilometriä. Tiedossa, mikä ei kuulosta välttämättä hirveän paljolta Suomen mittakaavasta tai suomalaisille motoristille, mutta kyllä Afrikassa koko päivä menee semmoisessa matkassa. Asante, asante. Aamuinen reittimme ei todellakaan näy missään kartoissa edes Google Mapsissa, vaan seurattiin paikallisten tekemiä vuohipolkuja. Hienot maisemat, sieltä näkee paljon enemmän autenttista elämää kuin pääteiden varrella. Kirahvi! Moi moi! Ensimmäisen kerran, kun näkee kirahvin lähietäisyydellä villenä ja vapaana, niin se tekee kyllä vaikutuksen, todella majesteettinen eläin. Niitä nähtiin päivän mittaan aika montakin, muutamia laumoja, jossa oli 5-6 kirahvia. Ja se on kokemus, jota ei voi sanoilla kuvata, se vaan pakko kokea taas kerran paikan päällä. Yksi puhjennut rengas taitaa olla tuolla takana odotella, että huoltoauto korjaa ja tulee perässä, niin vietetään pientä siesta puun varjossa. Try their best to hide you, mama, but I search and
kamera. Kamera. GoPro. Jäikin sinä naalu. Tähän on rohu. Tähän on. Hello. Yeah. What is your name? Danny? You? Hello. My name is Danny from Finland. Mama, pölyiset kengät, niin tää on ihan kiva. Tää sukka kastui taas. Yhdestä rojalista kumi vähän tyhjä, mutta meillä oli varapyörä, niin matka jatkui, mutta yön aikana korjataan ja huomenna pääsee omistajien rojaliin kyytiin. No niin. Tähän ajopäivän kunniaksi kanssa. Kiitoksia. Vähän... Näytäs mitä sulla on. Safari. Kylmä safari. Kylmä safari. Puuttuu vielä yläfemmat. Sieltä puuttuu vielä yläfemmat. Siitä lähti. Here we go! Tässä meidän teltta, keskelle viidakko, Sepon kanssa jaetaan huone. Siinä on Seppo. Terve! Terve! Siinä meillä on kummallakin oma sänky. Ei mitään, vähän laittaa vehkeitä kuivumaan. Tää on aika jännä, ei perustelta ehkä kuulu. Tämmönen suihku, vessatila. Siinä voi istuskella, miettiä elämää. Käyvän suikussa. Ja kaikki löytyy. Ei ihan jokapäiväinen teltta, niin nyt syömään kohta.